Äkkiä ennen kuin kalikka. Hyvä, sä teit siistin päädyn tähän lapsille. Mitäs noista tulee? Sellainen, kato. Näytä siihen. Tietysti peliluola. Aivan ihana. Tosi makea. Se on, kato, tuolta on 1. Tää on niinku 5. Joo. Ja 2. Voi laittaa reppuun roikkumaan ja sit on noppaina matkassa. Mikä tuo työkalu on, mikä sun kädessä on? Kolmi. Eli sä poltat sitä puuta. Joo. Okei. Wow. Tuoksuupas hyvälle puulle. Onko se sauna valmis? On. Onko siellä mitään, mitä mun pitäisi tietää, kun mä menen näiden tyttöjen kanssa sinne? Ei saa polttaa itteensä. Eikä toisia. Kengät jättää siihen ulos siihen betonille. Okei. Niin sit se on helpompi siivoa. Okei. Ja sit siinä on pesuvaati jalkojen huuhtamista varten. Mä muistan miten se meni. Mitä tässä mitä pitää olla? No, todella vähän. Alkaa. Ei varmaan kauhean. Haluan pitää tästä. Laita se viimeinen tosi varovasti. Tulee ihanan. Ei nopeita liikkeitä, on just se oikea käsky. Voit tää jotain suoraan sinne. Voit tänne päin. Kukin tallaa kyyviä. Ei ollut kynnystä. Nyt sitä ei voi heittää vielä. Alkaa olla kohta valmistaa mun matkalla. Ei pitkää aikaa. Nuo tulessa ei saisi tehdä makkaraa. Voiko tää jo 300 € makka? Ai Joo, hakeet tuolta paperia. ei mä oon seuraava. Kaikki terveyteen positiivisesti vai negatiivisesti?